Anni on sosiaalityöntekijä. Anni kärsii MS-taudin aiheuttamasta uupumuksesta, mikä vaikeuttaa ajattelua ja vaativan työn tekemistä. Hän on keksinyt keinoja selvitä työssään, mutta perhe-elämään ei enää tunnu riittävän voimia. Työterveyslääkäri kirjoittaa Annille sairauslomaa. Jannella MS-tauti aiheuttaa tasapainovaikeuksia ja lihasheikkoutta. Työnantaja haluaisi pitää Jannen töissä ja on tarjonnut hänelle helpompia kohteita. Kaikilla on kuitenkin tiedossa, että näin fyysinen työ ei onnistu enää kauaa. Kerttu sairastui MS-tautiin jo nuorena. Hän on hankkinut riittävän kevyen työn, jotta voisi elää mahdollisimman normaalia arkea. Kerttu rakastaa työtään, mutta varsinkin kesäisin työpaikalla on niin lämmin, ettei työnteosta tahdo tulla mitään. Työkyvyn heikentyessä on syytä ottaa ajoissa yhteyttä esimieheen tai työterveyshuoltoon. Työnantajalla on velvollisuus kohtuullisiin mukautuksiin, kun työntekijän vamma tai pitkäaikaissairaus vaikeuttaa työntekoa. Tarvittaessa ratkaisuja työkyvyn tukemiseksi voidaan pohtia työterveyshuollon kutsumassa työterveysneuvottelussa yhdessä työnantajan ja työterveyslääkärin kanssa. Kun Anni rohkaistui kertomaan MS-taudistaan, esimies oli pahoillaan, ettei ollut tiennyt ongelmista. Päätettiin yhdessä, että Anni palaa töihin osasairauspäivärahan turvin. Sen avulla voi tehdä 40–60% työaikaa enintään 120 päivän ajan. Osasairauspäivärahajakson jälkeen Anni palasi koko aika työhön, mutta sairauden aiheuttama uupumus lisääntyi uudelleen. Työterveyslääkäri totesi Annin työkyvyn alentuneen 40%, joten hänelle haettiin osakuntoutustuki, eli määräaikainen osatyökyvyttömyyseläke. Näin Annin elämään löytyi sopiva tasapaino. Koska Jannen työkyky oli uhattuna, työterveyslääkäri kirjoitti hänelle B-lausunnon. Sen perusteella eläkevakuutusyhtiö päättää myöntää kuntoutusrahaa ammatillisen kuntoutuksen ajaksi. Samalta työnantajalta löytyi Jannelle sopiva työkokeilupaikka toimistotehtävissä. Myöhemmin työkokeilu jatkui työhön valmennuksena, jossa Janne sai lisäkoulutusta uusiin työtehtäviin. Janne on innostunut uudesta työstään, jossa liikkumisen ongelmista ei ole enää haittaa. Tulevaisuudessa hän pääsee töihin vaikka pyörätuolilla. Kuultuaan, että liika lämpö voi alentaa merkittävästi MS-potilaan työkykyä, Kertun työnantaja asennutti toimistoon ilmalämpöpumpun. Koska Kerttu tarvitsee laitetta sairautensa vuoksi, työnantaja voi saada sen kustannuksiin työolosuhteiden järjestelytukea aina 4000 euroon saakka. Kun työnteko vaikeutuu, kannattaa ottaa ongelmat ajoissa puheeksi työterveyshuollon ja esimiehen kanssa. Jo pienikin muutos voi parantaa työkykyä merkittävästi ja parantaa elämänlaatua. Onhan elämä paljon muutakin kuin työ.